Ilmeisesti tässä maailmassa ei ole millään muulla enää väliä kuin tekoälyllä, ja Nvidia ei tästä syystä enää pysäytä yhtään mikään. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja meikäläinen taas jälleen kerran keskustellaan osakemarkkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Nvidia vissiin pisti nyt sitten viime keskiviikkona oikein jytkyjen jytkyn, että se markkina-arvon nousu, mitä se teki sen osarin jälkeen, niin oli melkein 300 miljardiako, ja ilmeisesti maailman suurin tällainen markkina-arvon lisäys kerralla, mitä ollaan tähän asti nähty. Oot aivan oikeassa. Tuommoisia markkina-arvolisäyksiä on nähty, mitkä on vähän alle 200 miljardia useampia, ja niin kuin huomaa tästä graafilta, niin ne kaikki osuu tähän 2020-luvulle kuitenkin. Eli vasta nyt ollaan päässyt tämmöisiin mittoihin näiden megacap-yhtiöiden yhden päivän markkina-arvojen nousuissa, mutta Nvidia niin kuin räjäytti kaikki nämä aikaisemmat ennätykset ihan pirstaleiksi ja mentiin ihan uudelle tasolle. Eli tosiaankin tuommoinen 80 miljardin pomppu tuohon aikaisempaan ennätyksiin saatiin tehtyä tuossa viime viikolla. Eli jos laitetaan tätä lukua pikkasen perspektiiviin, niin toihan vastaa suurin piirtein koko Helsingin pörssin kaikkien firmojen yhteenlaskettua markkina-arvoa, toi yhden päivän nousu, mikä Nvidiassa tapahtui. Ja jos laitetaan vielä lisää lukuja pöytään, niin se arvonnousu oli käytännössä yhtä paljon kuin 14 Nokiaa, ja kokonaismarkkina-arvo Nvidialla on tuommoinen 7 kertaa Suomen vuosibruttokansantuote. Ja sitten taas, jos jakaisi ton yhden päivän kurssinousun kaikille suomalaisille käteisenä, niin siitä saisi tuommoinen 45 000 50 000 euroa sitten jokainen käteen. Onko tässä niinku mitään tolkkua sitten loppuviimein, että onko tämä niinku millään tapaa oikeutettua, että oliko se osari oikeasti niin helkkari hyvä, että tämmöinen pomppu saadaan aikaiseksi? No jos katsoo sitä itse osaria ja ehkä niitä odotuksia, millä mentiin siihen osavuosikatsaukseen, niin mun mielestä oli aika linjassa loppupeleissä, että me tiedettiin, että sieltä tulee tosi hyvä tulos. Yhtiö oli ohjeistanut kovaa kvartaalia, ja kun kasvetaan noin järkyttävän kovaa, että ne on 100% ne kasvuluvut tuohon vuoden takaisin nähden, niin ei tarvitse ennustaa sinne ehkä ihan niin kuin ylälaitaan, vaan ennustaa pikkasen alle, mihin me varmasti päästään, ja sitten me pystytään biittaamaan se. Joten oli niin kuin aika odotettavissa, että se tullaan biittaamaan niin kuin se ohjeistus, mikä antoi aikaisemmassa kvartaalissa. Ja näin kävi, ei tullut mitään ihan superbiittiä. Itse niin kuin ensimmäiset pari minuuttia sen osavuosikatsauksen julkistamisen jälkeen, niin Nvidian osake meni jopa alaspäin. Eli se kävi 4% laskussa siinä ensimmäisen 2 minuutin aikana, ja sen jälkeen pikkuhiljaa lähti nousemaan ylöspäin, ja päätyi sitten jonnekin 15-20% nousuun seuraavana päivänä sitten pörssipäivän päätteeksi. Mutta kyllä se kurssinousu perustuu ihan oikeisiin lukuihin ja aivan uskomattomaan kasvuun, mitä siellä Nvidiassa tapahtuu tällä hetkellä. Et jos miettii Nvidia-yhtiönä, niin siellähän periaatteessa on erilaisia segmenttejä, eli siellä on gaming-segmentti, siellä on automotive-segmentti, mutta itse asiassa ne ei edes tehnyt niin kuin kaikki aikojen ennätysliikevaihtoa, vaan kaikki kasvuperiaatteessa tulee tällä hetkellä datacenter-segmentistä, eli käytännössä myydään noita erilaisia prosessoreja ja näytönohjaimia, laskentatehoa kaikille näille, jotka kehittää tekoälyä tällä hetkellä. Eli käytännössä tekoäly on käytännössä se, joka vastaa kokonaisuudessaan ja kaikkineensa tuosta Nvidian rajusta kehityksestä. Eli jos katsoo liikevaihtoa, niin vuosi sitten tehtiin vastaavalla kvartaalilla 6 miljardia liikevaihtoa koko firma, ja nyt se pomppasi 22 miljardiin. Siis ei tommosia lukuja ei koskaan historiassa aikaisemmin nähty, että ton kokoinen firma pystyy kasvattamaan liikevaihtoaan vuoden aikana 265%, ja tekee sen vielä kasvattaen marginaaleja jo vanhastaankin korkealta tasolta tuolta noin 60% lähes 80% bruttomarginaali. Aivan uskomattoman kannattavaa bisnestä, eli kertoo siitä, että kuinka ne tuotteet tällä hetkellä revitään käsistä ja kuinka voi melkein pyytää mitä vaan niistä tuotteista ja se niistä maksetaan. Et jos katsoo vaikka nettotulosta, niin vuosi sitten 1,4 miljardia ja nyt viimeisimmässä kvartaalissa 12,3 miljardia. Aivan käsittämätön pomppu, eli tuommoinen lähes 800% pomppaa nettotulos vuoden takaisesta. Normaalisti tämmöisiä lukuja näkee vain jossain pienissä kasvufirmoissa, mitä ehkä silloin just 21, kun oli se kiima päällä, niin nähtiin monessakin firmassa ja että oli ihan niin kuin todella älyttöminen kasvuluvut, mutta tämähän on ihan järkelemäinen firma, niin millaisia rahoja tämä nyt sitten kaiken kaikkiaan pyörittää?
No tässä tosiaankin näkyy vielä, että mistä eri segmenteistä nuo liikevaihdot tulee ja kuinka se rahavirta valuessaan sinne viimeiselle riville jää noihin kuluihin ja erilaisiin kustannuksiin. Eli tuommoista noin paksua vihreätä linjaa ei oikeastaan muilla isoilla firmoilla tuonne viimeiselle riville valukkaa. Eli tämä on täysin uniikki keissi ja tosiaan kuten viime jaksossakin taisi olla jo puhetta siitä, niin juuri kukaan ei oikein nähnyt tämän tulevan. Eli Nvidian osakekin on nyt noin 7-8 kertaistunut sieltä 14 kuukauden takaa. Ja kuitenkin silloinkin puhuttiin satojen miljardien arvoisesta firmasta, jolla on aivan uskomattoman paljon analyytikoita, jotka päivätyökseen seuraa ja yksityissijoittajia, jotka on myös niin kuin alan eksperttejä, niin seuraa. Ja silti ikään kuin kurssiliikkeestäkin voidaan nähdä, niin tämä on tullut tosi isona yllätyksenä lähes kaikille. No mitä veikkaat, miten tämä nyt sitten pitkässä juoksussa tulee menestymään, että onko tämä tämmöinen hetkellinen pomppu tavallaan tässä tuloksessa siitä syystä, että nyt kaikki haluaa lisää tekoälyä jokaiseen koloon, mitä on mahdollista vaan tunkea, vai että onko tämä nyt sitten sen jälkeen niin kuin jatkaa tämmöistä nousukiitoa ihan niin kuin hamaan tappiasti? No tässä on niin kuin joitain riskejä, joita voi nähdä, mutta sitten kuitenkin niin kuin jossain määrin tämä vaikuttaa olevan aika terveellä pohjalla. Jos katsoo vaikka niin kuin eteenpäin katsovaa PE-lukua, niin siellä mennään kuitenkin 35 tasoilla, joka kuitenkin kuvastaa sitä, että kun tämä kasvaa kovaa tahtia tämä business, niin se ei ole missään niin kuin sadoissa. Ja jos vaikka miettii sitä, että missä Tesla oli silloin, kun me nähtiin samantyyppistä kurssiliikettä Teslassa silloin 2020-2021, niin Teslan PE kohosi silloin jonnekin 1000 ja sitten se laski 100 se vahvan tuloskasvun seurauksena, mutta tässä ollaan kuitenkin niin kuin paljon lähempänä maata olevissa luvuissa tällä hetkellä myös tuolla arvostuskertoimissa. Ja selkeää on kuitenkin se, että noiden Nvidian tuotteiden kysyntä tulee jatkumaan hyvällä tasolla ja kasvavalla tasolla tässä seuraavien kvartaalien aikana. Se on tärkeä kysymys, että mitä tulee tapahtumaan tässä niin kuin vähän pidemmällä aikavälillä, jos katsotaan vaikka 2 vuotta eteenpäin. Se tässä on ehkä niin kuin isoin niin kuin asia, mikä mietityttää, että jopa yli puolet tuosta datacentereiden, eli sen isomman segmentin liikevaihdosta tulee noilta kaikista suurimmilta toimijoilta. Eli siellä on Meta, Amazonia, Google, Tesla ja muita, jotka on tilannut periaatteessa niin paljon tavaraa kuin Nvidia vaan pystyy toimittamaan. Ja ehkä näitä investointeja voi ajatella ikään kuin tämmöisenä infrastruktuurin rakentamisella. Nyt rakennetaan niitä tekoälykeskuksia, mutta nyt kun tehdään näitä investointeja, niin kysymys on se, että kuinka paljon niitä tarvitsee tehdä enää jatkossa näiden samojen yhtiöiden toimesta. Varmasti niitä rakennetaan lisää ja investoidaan siihen infrastruktuuriin, mutta ei välttämättä samassa skaalassa. Ja sitten kysymys on, että kuka tulee korvaamaan näiden isojen yritysten kysynnän jatkossa, jos ne ei enää tungekaan kymmeniä miljardeja, niin kuin ne on viime vuonna tehnyt, niin Nvidialle omia CAPEX-kulujaan. Eli käytännössä sieltä niin kuin tarvitaan sitä uutta ja uusiutuvaa kysyntää, joka tulee ehkä pienemmiltä firmoilta. Se voi tulla valtiollisiltakin toimijoilta ja niin kuin laajasti tietenkin niin kuin eri liiketoiminnan aloilta, jotka tulee jatkossa hyödyntämään tekoälyä. Niin ja ehkä jos sillä maallikkona ajattelee, että jos sä käyt hakemaan kaupasta mitä tahansa elektroniikkaa, niin sehän on käytännössä vanha siinä vaiheessa, kun sä pääset himaan sen laitteen kanssa, koska teknologia kehittyy ihan hirveätä vauhtia koko ajan, niin mä uskoisin, että vaikka nytkin Microsoftit, Googlet, muut tekee ihan hirveitä investointeja näihin, niin mä väitän, että Nvidia pystyy uusiutumaan ja kehittämään koko ajan vaan tehokkaampia ja parempia laskentatehoja tarjoavia laitteita, jolloin sitten taas nämä isot jätit joutuu päivittämään niitä jo vanhaksi käyneitä datasaleja tai mitä ikinä nyt sitten onkaan, mitä on hankittu tässä vuosien varrella. Näin varmasti on, mutta sitten taas toinen puoli on se, että myös nämä isoimmat jätit kehittää tällä hetkellä omia vastaavia tuotteitaan tai sitä softa-infrastruktuuria, mikä siinä on siinä Nvidian tuotteissa niin tehokas ja minkä takia niitä halutaan. Eli se tulee kilpailu periaatteessa myös näiden niin kuin isoimpien asiakkaiden sisältä, mutta myös sitten ulkopuolelta, eli puhutaan AMD:stä tai näistä muista sirutarjoajista, jotka tietenkin haluaa mukaan tähän isoon megabisnekseen, mistä saa tällä hetkellä aivan uskomattomia katteita, mitä niin kuin juuri mistään muusta liiketoiminnasta ei tällä hetkellä pysty velottamaan. Joka tapauksessa markkina on hinnoitellut Nvidian ihan todella kehnosti nyt viime vuosina, koska eihän tämä tekoälybuumi ole sillä varsinaisesti mikään yllätys, että alkaa tulee näitä. Mekin puhuttu metaversesta ja kaikesta muusta jo vuosi pari sitten. Kukaan ei varmasti yllättynyt siitä, että Nvidia on hyvä siinä, mitä se tekee. Mä itse kun aina kun koonnut oman tietokoneen jotain editointihommia varten, niin siellä on aina ollut Nvidia näyttis, koska se on mun mielestä ollut se paras vaihtoehto siihen, mitä mä teen. Eli Nvidiakin on ollut jo siinä omassa skenessään se tavallaan kuningas
siinä hommassa ainakin, mihin mä oon itse sitä käyttänyt, niin millä tapaa tämä on tullut näin isona yllätyksenä markkinoille, että sen pitää kumminkin sitten 7-8 kertaistaa tämä firman kurssi, oliko se 14 kuukaudessa? Joo, kyllä. Ja jos katsoo vielä pidemmälle taaksepäin, niin 10 vuotta sitten, kun Nvidia oli jo iso tekijä, tunnettu tekijä silloin, kun sä oot käyttänyt ja valinnut Nvidia nimenomaan sen takia, että sen tuotteet on ollut parhaita, niin siitähän yhtiö on 100-kertaistunut nyt markkina-arvossa. Ja nyt noustiin 2 biljoonaan, eli noustiin Amazonin ohi, noustiin Googlen ohi. Edessä on enää pelkästään Apple ja Microsoft tuolla Jenkeissä. Eli ehkä vielä yhteenvetona koko keisistä voisi sanoa sen, että vaikka osake vaikuttaakin tällä hetkellä suhteellisen järkevästi arvostetulta, niin se vaatii tosiaan sen, että se kasvu tulee jatkumaan vahvana vielä niin kuin pitkälle tulevaisuuteen. Ja se vaatisi periaatteessa sen, että ne katteet pysyy kuitenkin suhteellisen hyvällä tasolla. Tai sitten se, että niitä tuotteita todella myydään sitten vielä niin kuin huomattavan paljon enemmän, mutta matalammilla katteilla. Ja kuitenkin varmaan niin kuin jonkunlaista katteiden supistumista tullaan näkemään tulevina vuosina, kun se kilpailu lähtee jollain tavalla ainakin lisääntymään tuossa kentässä. Eli nyt kun Nvidia on 2 biljoonan arvoinen, niin mun on hirveän vaikea nähdä, että se tuplaa tästä enää niin kuin kovin lyhyen ajan aikana ainakaan. Eli käytännössä ehkä niitä parempia sijoituskohteita löytyy tekoälyyn liittyen tällä hetkellä sitten ihan jostain muualta, niistä pienemmistä yhtiöistä, jotka on niitä varsinaisia tekoälysovellusten kehittäjiä ja hyötyjä sitten siitä ikään kuin käyttöbuumista ja niistä käyttötarkoituksista ja pystyy monetisoimaan sen sitten siellä puolella. No oli firma okosti arvostettu tai ei, niin se markkina-arvon lisäys, mikä sinne tuli, niin se varmasti on näkynyt myös indeksitasolla. No täällähän se Nvidian nousu näkyy. Eli justiinsa, kun näytti siltä, että me voitaisiin saada tämmöistä alkavaa korjausliikettä tässä. Me oltiin käyty useampi kerta jo koputtelemasta tätä 20 emaa, että jos se päästäisiin hinnan läpi siitä, mutta sen jälkeen loistava tulos ja kaikki tekoälyyn liittyvä taas ylöspäin ja mentiin uusiin huippuihin. Eli mentiin tosiaan tänne punaiseen boksiin, mikä viime viikolla piirrettiin. Eli tosiaankin odotin, että se korjausliike alkaa jostain näiltä tasoilta, että jos mennään tuon punaisen boksin yli, niin on väärässä sen odotuksen suhteen, mutta toistaiseksi ei olla vielä ylitetty sitä, ja tässä on vielä niin kuin jonkunlainen mahdollisuus ainakin, että se korjausliike alkaisi suurin piirtein näiltä tasoilta. Että tappavan tehokkaasti tämä 20 EMA jälleen toimii täällä, että jokainen kosketus, mikä me tullaan koskemaan siihen, niin toimii vaan pompasuslautana uusiin huippuihin. Eli niin kuin ollaan puhuttu, niin tämä on se, että silloin kun me saadaan niitä vahvimpia trendejä, niin tämä vaan toimii äärettömän hyvin tämä 20 EMA niissä, että yleensä se kosketus siitä, tai jos mennään vähän sen alapuolelle tuohon 20 ja 50 väliin, niin on se oikea paikka ostaa. Että tässä vaan niin kuin, ollaan tultu niin paljon ylöspäin tuolta viimeisimmistä pohjista, tässä on kuitenkin aikaa kulunut vaan se 4 kuukautta suurin piirtein, niin nämä prosentuaaliset luvut, mitä ollaan noustu, niin historian kirjoissa kun ollaan, niin hetkittäin vaikea ennustaa sitä nousun jatkumista vaan. Että jossain vaiheessa vaaditaan semmoista pientä hengähdystäkin. Että jos nyt katsotaan näitä päiväkynttilöitä, niin tuo perjantain kynttilähän on tuommoinen niin kuin jonkunlainen topping teille, semmoinen samanlainen me saatiin itse asiassa täällä. Sen jälkeen saatiin tämä nopea 130 pisteen korjausliike ja heti sen jälkeen uusi huippu. Että nyt nämä korjausliikkeet on ollut vain muutaman päivän mittaisia, eikä vielä niin kuin sitä syvempiä tai pidempiä, joten seuraillaan vielä sivussa, että jos semmoisia saadaan. Et itsellä on pieni shortti tällä hetkellä auki tähän indekseihin, toki muita niin kuin longeja tuolta salkusta löytyy kanssa, että siinä mielessä en ole nettoshorttina, vaan on edelleenkin nettolongina. Et siinä mielessä se oma näkemys markkinaan ei ole niin supernegatiivinen ja muutenkin se pidemmän aikavälin näkemys on niin kuin näistä jaksoista on käynyt selville, niin uskon, että tänä vuonna mennään vielä paljon korkeampi lukemin kuitenkin. Eikö se yleensä niin ole, että jos on ollut vahva alkuvuosi, niin se lupaa hyvää myös sitten loppuvuodelle? Joo, tilastojen perusteella sillä on aika iso merkitys, miten tammikuu, helmikuu sujuu osakemarkkinoilla. Eli jos katsotaan niitä vuosia, kun sekä tammikuu että helmikuu on ollut vihreitä, jos katsotaan historiaan, niin tämmöisiä vuosia löytyy 28 kappaletta ja 26 osalta myös sen loppuvuoden aikana osakeindeksit on päätynyt nousuun. Jos katsotaan 12 kuukautta eteenpäin, niin silloin nousuvuosia on ollut peräti 27 kautta 28. Eli tammi-helmikuun vahvuus on luvannut yleensä hyviä tuottoja osakemarkkinoilla myös siitä eteenpäin. Ja tuotot on ollut myös keskiarvoa korkeampia. No onko jotain heikkouden merkkejä kumminkin havaittavissa, vaikka tämä SP500 näin vahva on? No oikeastaan jos lähdetään sitä avaamaan sitä kautta, että jos katsotaan vaikka Nvidiaa ensin, niin tässä ei ole mitään heikkouden merkkiä, mutta jossain vaiheessa nämä isotkin liikkeet, niin nämä menee niin
venytetyksi sinne ylöspäin, että vaaditaan jonkunlaista isompaa korjausliikettä. Ja siinä vaiheessa, kun semmoinen täällä Nvidian kohdalla saadaan, niin se voi heijastua tuonne koko markkinaan. Ja muutenkin tuolla niin kuin, pikkasen näkyy semmoisia merkkejä, että kaikki näistä isoimmista yhtiöistä ei ole niin vahvoja. Ja niin kuin isoin ja selkein näistä on sitten Apple, kun katsoo tätä, niin tämä on itse asiassa lähtenyt valumaan tänne 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle. Tätä $180 tasoa on käyty hakkaamasta ja nyt käytännössä 5. kertaa tullaan alaspäin. Eli mitä enemmän hakataan, niin se todennäköisempää, että se jossain vaiheessa pettää alaspäin. Ja Apple kuitenkin Microsoftin kanssa isoimman markkina-arvon omaavina yhtiönä, niin pelkästään Applenkin liikkeet niin jonkun verran tuolla indeksitasolla tuntuu. Eli jos samaan aikaan saataisiin Applessa tuommoinen breakdowni tuossa niin 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, jonkunlainen laskutrendi siellä ja Nvidiakin pikkasen ottaisi tasokorjausta alaspäin, niin se voisi niin kuin tuolla indeksitasolla vielä tässä seuraavien viikkojen aikana triggeröidä jonkunlaista korjausliikettä. Voi olla, että me vaan jatketaan sen 20 eman mukaisesti ylöspäin indekseissä, mutta itse ainakin näen vielä hyvää potentiaalia tässä seuraavien viikkojen aikana siihen korjausliikkeeseen. Tarttuuko tämä Nvidian siivittämä tekoälynousu sitten laajemminkin indekseihin vai pysyykö se ainoastaan tuo Jenkeissä? No itse asiassa jos katsoo ihan Jenkeissäkin, niin vaikka Russell 2000, joka on paljon laajempi indeksi, niin täällähän ei olla menty edelleenkään näihin joulukuun huippuihin tai niiden yli. Ja itse asiassa myös nämä helmikuun huiput on vielä korkeammalla. Et siinä mielessä tuo tekoälyralli ei ole ollut nyt sitä laajamittaista ja sitä kautta sekin voi hieman ainakin viestiä siitä, että tämä niin kuin markkina kaipaisi jonkunlaista pientä levähdystaukoa, mennään hetki sivuttaa myös siellä pääindeksien puolella ennen kuin se seuraava liike ylöspäin sitten alkaisi. Tämä ainakin niin kuin avaa potentiaalin siihen, että kaikki ei tällä hetkellä näytä niin vahvalta, että laajalla rintamalla tehtäisiin uusia huippuja joka päivä näissä indekseissä. Mutta sitten taas jos katsoo Euroopaankin, niin kyllä täälläkin on ollut vahvaa. Eli DAX näyttää tekevän itse asiassa uusia huippuja tässä joka päivä ja meno on erittäin vahvaa. Että ainoastaan tämä Helsinki, jos kurkataan taas tänne ja synkistellään hetki, niin tämä näyttää edelleenkin erittäin heikolta. Ja täällä ollaan laskettu vuoden alusta ihan selkeästi alaspäin ja ei vaan tunnu siltä, että täältä löytyisi mitään katalyyttiä, joka veisi meidän isoimpia yrityksiä ylöspäin. Ehkä Nvidia pitää tehdä yhteistyö Helsingin pörssin kanssa, niin saadaan tämäkin sitten ylöspäin. Jonkunlaista tekoälyboostia vailla ollaan selkeästi. Tässä nyt kuluneen viikon aikana niin on huomannut, että ilmeisesti Bitcoin on taas ihan hyvää nousua tehnyt, koska Twitterissä tai X:ssä, niin siellä ainakin taas nämä bitcoinerit herää, kun saadaan uusia huippuja tehtyä. Ja sielläkin on nyt pamahdettu jo tuonne 56 tonnin päälle ja aika rajua nousua nyt esimerkiksi vaikka tänäkin vuonna. Joo, ehdottomasti, että tämä on niin vahvassa noustrendissä kuin voi olla ja sen takia tässä on ollut hyvä olla longikannalla ja se oma piikki tuossa 40 tonnin alapuolelta osui aika hyvin oikeaan. Nyt sieltä ollaan tullut tuommoinen 50% käytännössä noin 5 viikon aikana ja mä tein tänään sen ratkaisun, että mä irtaudun tästä Bitcoin-positiosta ainakin toistaiseksi, eli yli 45%, 5 viikkoa, se riittää tämmöiseen treidisalkkuun ja hyvin. Et se on varmaan niin kuin yksi parhaita, jolla jopa paras näin isolla positiolla otettu tämmöinen ilman vipua oleva tuote koskaan tuossa mun treidaussalkussa. Sä sanoit äsken, että tuolla graafeilla on vähän vaikea nyt arvioida pörssin suuntaa, koska ollaan sellainen kartoittamattomalla alueella, niin ei se makropuolellakaan sinänsä yhtään se helpompaa, että tässä takana kun näkyy näitä odotuksia sen suhteen, että missä vaiheessa sykliä ollaan, ja nämä vihreät palkit nyt edustaa sitä, että missä tällä hetkellä ollaan, niin aika lailla 1/3 odottaa jotakin näistä, kun sitten taas tämä taantuma-pelko, mikä meillä viime vuonna oli, niin kuin tämä vaaleansininen palkki näyttää, niin se on nyt hälventynyt tuonne 5%, eli todennäköisesti me ei olla tällä hetkellä taantumassa Jenkeissä, mutta jossain näistä 3 syklivaiheessa. Joo, tämä tosiaankin kuvaa sitä, että kuinka vaikeaa makroennustaminen on ehkä ollut tässä viimeisen vuoden aikana ja on myös tällä hetkellä, että eri ennustajat näkee tämän syklivaiheen hyvin eri lasien läpi tämän nykytilanteen. Ja ehkä niin kuin itse, mitä mä ajattelen tästä, niin mä ennemminkin laittaisin meidät tällä hetkellä tuonne niin kuin syklin alkuun ja tuonne palautumisvaiheeseen. Eli se, mistä me ollaan puhuttu, että me ollaan oltu semmoisessa kiertävässä taantumassa, missä sektori kerralla ollaan käyty. Ja nyt myös siellä Jenkeissä tuolla teollisuuden puolella alkaa näkymään pikkuhiljaa elpymistä. Se on ollut se sektori, joka on ollut ehkä pisimpään siellä taantuman puolella tai siellä supistumisen puolella. Ja sielläkin alkaa ostopäällikköindeksissä näkymään yli 50 lukuja, joka tarkoittaa sitä, että lähdetään ennemminkin kiihdyttämään taas ylöspäin. Eli pikkuhiljaa ehkä
tämä talous lähtee kuitenkin kiihdyttämään uudelleen, eikä mun mielestä olla kuitenkaan siellä niin syklin loppuvaiheessa, niin kuin osa kuitenkin ajattelee. Eli sun näkemyksen mukaan meillä oli Jenkeissä historian odotetuin taantuma, jota ei sitten kummiskaan ikinä oikeastaan sit täysmääräisesti tullut. Joo, 40% viime vuonna kuvitteli, että ollaan jo taantumassa, ja silloin taisi olla jotain Bloombergin kyselyitä, missä luku oli lähemmäksi 100, eli kaikki luuli, että se taantuma on tulossa seuraavan 12 kuukauden aikana. Näin ei kuitenkaan käynyt. Jos katsoo toista kuvaa tosiaankin tästä, että miten tämä niin koronastosykleissä yleensä on mennyt, eli yleensä koronastosyklit on päättynyt siihen hard landingiin, eli käytännössä talous menee taantumaan, koska kiristetään niin paljon ja liian korkealle ja ehkä liian nopeastikin, mutta kuitenkin aina välillä nähdään myös näitä soft landingeja, eli periaatteessa sen kiristyssyklin jälkeen taantuma ei kuitenkaan mene talouteen. Ja nyt kysymys on se, että olisiko tällä kertaa kuitenkin tämmöinen niin kuin soft landing-sykli tässä kyseessä, että niin kuin tässä näkyy, kun mennään tuonne 50-luvulle asti, niin täällä on 13 näitä syklejä, 3 näistä päättyy soft landingiin, suurin osa päättyy hard landingiin, mutta hyvä huomata aina näissä niin kuin historiassa, kun katsoo dataa, niin vaikka meillä on tämmöinen ikään kuin havainto, että 77% päätyy tämmöiseen hard landingiin, niin sehän tarkoittaa sitä, että meillä on 23%, joka päättyy siihen soft landingiin, eli käytännössä kuitenkin niin kuin lähes joka 4. kerta päädytään siihen soft landingin tilanteeseen. Ja nyt meillä on vaikka taustallakin tässä viimeiset 3 kertaa, kun ollaan päädytty hard landingiin, niin kyllähän tämäkin kertoo siitä, että niitä soft landingienkin aina aika ajoin tapahtuu, ja sen takia pitää olla myös valmistautunut niihin. Ennen kuin hypätään seuraavaan aiheeseen, niin katsotaan vielä tämä markkinanäkemysslaidi, eli PCE-inflaatio, mikä oli nimenomaan ilmeisesti se inflaatio, mitä Fedi tarkasti seuraa ja tekee päätöksiä sen perusteella, niin se me saadaan nyt sitten 29. päivä tätä kuuta torstaina. Tämän viikon torstaina. Tämän viikon torstaina, kyllä. Kiitos hyvästä tarkennusta. Ja pari viikkoa sitten sanottiin, että voitaisiin myös muuttaa näitä indeksitasoja, koska ne alkoi olla jo vähän sellainen näivettyneitä siihen nähden, että ollaan kumminkin noustu niin paljon niistä eteenpäin. Niin nyt sitten härkätaso 4700 päällä ja karhutaso, että jos valahdetaan 4,5 tonnin alapuolelle. Ja tässä nyt sitten vielä visuaalisesti se, että missä nuo tasot on tällä hetkellä. Ja toi vihreä taso nyt ainakin aika selkeä. Siinä on ennen ollut tommoinen vastus- ja tukitaso ja punaisen kohdalla, niin ilmeisesti siinä nyt sitten otetaan jo vähän pidemmältä aikaisempia pohjia ja huippuja ja laitetaan siihen sitten toi vaaravyöhykkeen linja. Joo, ja nimenomaan siinä menee toi 200 liukuva keskiarvo, eli jos sen alle valahdetaan, niin silloin ollaan todellakin vaaravyöhykkeellä ja silloin tapahtuu jotain odottamatonta tuolla markkinalla. Ja sitten pitkästä aikaa Q&A-sessio, näitä meillä ei vissiin vähän aikaan ollutkaan, eli me ollaan täältä taas ihan mielivaltaisesti poimittu meitä miellyttävät kysymykset, ja nyt me vastaillaan teille nyt sitten tässä videon välityksellä niitä. Ja ensimmäisenä kysellään sitä, että minkä takia me ollaan nyt missattu tämä AI-juna, ja varmaan just ehkä tästä Nvidiaa tarkoitetaan, mistä oli puhetta jakson alussa. Omasta puolestani ainakin voi vastata sen, että mulla on kaikki rahat jo uraanissa, mulla ei ole enempää rahaa, mitä laittaa mihinkään kiinni. Sen takia mä oon pyytänyt välillä niitä ideoita, koska kyllä siellä aina välillä sitten, kun tulee palkka tai jotain, niin kyllähän sitä aina pikkuhiljaa alkaa kertyä sitten pientä kassaa, mikä pitäisi laittaa töihin. Ja sen takiahan mulla on sitä MicroStrategyä, joka on sitten taas tämmöinen ehkä Bitcoin-johdannainen, se on aika hyvin sanottu, että sitten ehkä olisi kiva päästä ihan oikeisiinkin firmoihin, jotka esimerkiksi vaikka Nvidia, joka tekee ihan satumaista tulosta ja nimenomaan hyötyy tästä AI ja kaikesta muusta tekoälyhässäkästä, mikä tässä on päällä. Mutta minkä takia sä et ole sijoittanut siihen? Joo, ehkä varmaan semmoinen puolustukseksi, että myöskään ne analyytikot, jotka työkseen seuraa yhtiötä, niin ei ole nähnyt, että mitä siinä tapahtuu. Että kyllä periaatteessa niin kuin tekoälystä mekin ollaan puhuttu täällä pidemmän aikaa. Meillä ei ollut suoria tekoälysijoituksia, se on selkeästi niin kuin missattu. Mutta onneksi tässä sijoittamisessa on se hyvä puoli, että sun ei tarvitse olla aina kaikessa mukana. Että tuossa on itsekin ollut tuossa niin kuin Bitcoin-puolella taas mukana, missä on 6 viikossa melkein 50% tuottoa, että se niin kuin, tuntuu aika hyvältä tuossa salkussa se, että ihan kaikkeen ei aina tarvitse osua ja välillä voi mennä hutiinkin, mutta et varmaan niin kuin toi tekoäly tulee olemaan tässä pinnalla vielä pidempään. Ja pitää miettiä, että mitkä niitä tekoälyhyötyjiä on, ja toivottavasti niitä firmoja löytyisi tuonne salkkuun vielä. Ja niitä saa mielellään ehdottaa, jos on jotain hyviä tekoälypikkejä, jotka ei ole vielä noussut ihan niin valtavasti. Mutta sitten seuraava. Onko vety hyvä sijoituskohde seuraavien vuosien päästä?
Ei aavistustakaan. Mä en ole tutustunut asiaan yhtään. Mä oon ymmärtänyt, että se on ihan hyvä vaihtoehto tämä, niin jos mietitään niin sitä kautta, että on sähköautoja ja sitten on vetyautoja. Ja mä oon ymmärtänyt sen niin, että sähköautoja lobattiin paremmin joskus aikoinaan, minkä takia siitä nyt tuli se juttu, eikä niinkään vetyautoista, koska ilmeisesti se vetyautokin on kumminkin ihan relevantti vaihtoehto tälle koko niin polttomoottoriautolle. Joo, ei vedetään suoraan raksiton päälle, että vetyautot ei tule olemaan se iso juttu ollenkaan. Ollenkaan, ikinä. Ei, se on niin epäenergiatehokasta, että se vety on hyvä energia, mutta se voi olla jossain muussa käytössä, eli vaikka teollisessa käytössä se voi olla paljon järkevämpää. Ja se voi olla etenkin siinä, jos meillä on uusiutuvaa energiaa, sitä pitää säilyä jossain muodossa, niin vety voi siinä käytössä olla erittäin hyvä, mutta etenkään niin kuin kevyen liikenteen käyttöön se ei vaikuta kovin järkevältä energiamuodolta. Mutta tässä kun mennään eteenpäin ja tarvitaan paljon lisää energiaa myös tämän tekoälynkin takia. Eli tekoäly, nämä keskuksetkin vaatii ihan uskomattoman määrän energiaa ja nyt Jenkeissä nämä energia-alan yhtiöt on lähtenyt kilpaa nostamaan näitä omia kysyntäennusteitaan energian määrille perustuen ihan pelkästään siihen, että nämä datakeskukset vie niin paljon energiaa, eli se täytyy saada jostain sitä lisää energiaa, kun sitä ei saada välttämättä suoraan sieltä Jenkkien sähköverkosta, joka niin kuin tässä viime vuosien aikana ollaan nähty, niin on jossain määrin epäluotettava. Et mä itse tällä hetkellä etin myös niin kuin ikään kuin fundakeissina jotain tämmöisiä energia-alan yhtiöitä, jotka hyötyy siitä valtavasta kysynnästä, mikä energialle on. Oli sitten uusiutuvaa energiaa tai jotain tämmöisiä niin kuin tapoja varastoida sitä energiaa, jolloin sitä voidaan niin kuin käyttää siellä ja silloin, kun sitä tarvitaan. Mulla saattaa olla ehkä ihan hyvä energiasektori-ehdotus sulle. Kerro. Uraani. Eikö se juna mennyt jo? Ei se vielä ole mennyt. Okei, loistavaa. Mennään seuraavaan kysymykseen. Eli kiinnostaisi tietää, vähennetäänkö teidän salkuista kaupankäyntikuluja, siis näistä, joiden tuottoja käydään jaksoissa läpi. Tämä kyseinen kysymys, sehän tulee ajoittain tänne meidän kommenttiosioihin vastaan. Ja kyllä, meiltä lähtee kaupankäyntikulut, ei ehkä ihan samalla tavalla kuin mitä teillä siellä katsojien puolella. Mulla lähtee nimittäin henkilökuntahinnaston mukaisesti, mikä on totta kai edullisempi kuin mitä normaalilla asiakkaalla, mutta sitten taas sulla, Jukka, niin sähän oot periaatteessa normaali asiakas, koska sä et ole enää töissä täällä, mutta sulla on se Active Trader-hinnasto, eli jos sä käyt vaan tarpeeksi aktiivisesti kauppaa, niin sun kaupankäyntikulukin tulee sitä myöten alas, eli periaatteessa kellä tahansa katsojalla on mahdollisuus päästä samanlaiseen hinnastoon käsiksi kuin mitä sulla. Kyllä, mun kaupankäyntikulut vastaa sitä, mitä periaatteessa normaalilla aktiivisella asiakkaalla. Eli siinä mielessä se on täysin luotettava se tuottokäyrä, mikä tuonne salkkuun muodostuu sitä kautta. Mä haluaisin myös luottaa siihen, että se mun salkkukäyrä, vaikka se vaatimaton onkin verrattuna sun, niin mä en haluaisi uskoa, että se on pelkästään kaupankäyntikulujen takia sen näköinen, mitä se on. Et mä toivon, että siellä olisi myös ihan hyviä onnistuneita sijoituksiakin tullut tehtyä vuosien varrella. Ja sulla se kaupankäyntitahti on kuitenkin niin paljon verkkaisempi, että loppupeleissä se kaupankäyntikulujen merkitys siinä kokonaisuudessa on aika pieni. Eli periaatteessa ne on aika vertailukelpoisia mun mielestä ne meidän salkut siinä mielessä, että kaupankäyntikulut ei niin kuin niitä tuottoja tee sinne salkkuihin. Seuraava kysymys on selkeästi sua varten ajateltu, kun sä oot nyt tämmöinen ansioitunut fundasijoittaja kanssa nykyään. Eli Kempowerista, jos saisi fundaa. Varmaan just tämän takia, koska Tesla on sulle tuttu ja tämä kyseinen firma pyörii tuolla sähköautobisneksen puolella. Suomen Tesla, joo. Tosiaankin on seurannut myös Kempowerin tekemistä ja siinä on ehkä niin kuin jossain määrin ollut tämmöinen samantyyppinen tilanne kuin Nvidialla. Eli kysyntää on ollut enemmän kuin tarjontaa ja sen takia ollaan pystytty velottamaan erittäin hyviä marginaalia niistä tuotteista. Ja kysymys on se, että kuinka kestävää se tilanne on tällä hetkellä ja voiko se jatkuu pitkälle tulevaisuuteen. Mun vastaus on se, että niin hyvä katteinen bisnes ei jatku tulevaisuuteen, niin kuin oikeastaan nähtiin jo tuossa Kempowerin viimeisimmästä osarista ja siitä niin kuin ohjeistuksesta, mikä annettiin tälle vuodelle, että marginaalit putoaa paljon sieltä huipputasoilta. Ja nyt aletaan tekemään enemmän sitä bulkkivalmistusta. Toki tässä on niin kuin useampaa tehdasta rakennetaan, niin sitä kautta ne kulut on myös korkeampia, mutta siellä jo nähtiin käytännössä se, että nyt alkaa tulee tarjontaa niin kuin muiltakin valmistajilta, ja samaan aikaan se korkea katetaso ei välttämättä ole pitävä. Eli tuossa laturibisneksessä enemmän se on tämmöistä massavalmistusta, ja vaikka niitä tullaan valmistamaan ja tarvitsemaan paljon enemmän, niin en usko, että se bisneksen kannattavuus tulee olemaan niin korkealla, että etenkään niitä viime vuonna siellä huippuhinnoissa ladattuja odotuksia tullaan välttämättä koskaan lunastamaan. Kempowerin osakehan on laskenut tosi paljon
Ja kyllä siinä niin kuin nykyhinnalla voi olla jonkunlaista nousuvaraa, mutta en usko, että siitä tulee enää samanlaista kurssirakettia, mikä se oli viime vuonna. Ja nyt tuo kilpailu alkaa pikkuhiljaa kovenemaan, ja Kempowerin osalta ehkä itse ajattelen sitä sillä tavalla, että Kempower pystyy aikaisemmin vaan ottamaan tilauksia vastaan, koska kysyntä oli niin paljon. Nyt pitäisi alkaa myymään. Ja nyt niin kuin punnitaan se, että miten hyvä Kempowerin myyntiorganisaatio on ja miten ne pääsee levittäytymään laajemmin tuonne Pohjoismaiden ulkopuolelle. Ja tietysti nyt on myös tuo Jenkkien valloitus käynnissä. Siinäkään ei ole välttämättä käynyt hirveän hyvin useilla yhtiöillä, kun sinne lähdetään laajentamaan. Että kuitenkaan niin kuin siellä ei ole ollut markkinaosuuksia vielä, ja nyt ne pitäisi voittaa siellä samaan aikaan, kun se kilpailu on kuitenkin aika kovaa. Siinä on paljon todistamista, jotta niin kuin se kurssi lähtee vahvaan nousuun. Että pahoin pelkään, että ne odotukset, mitä viime vuonna ladattiin, niin sen tyyppisiä odotuksia ei välttämättä koskaan tulla lunastamaan. Olikohan tämä Live Love Home 9265, niin oliko sä laittanut samaa videona saman pyynnön, vai oliko se niinku eri videoista, että onko siellä useampiakin saman tyypin lähettämiä pyyntöjä Kempowerista? Kovasti taidettiin toivoa sitä, eli se taisi olla samassa videossa nämä molemmat pyynnöt. Okei, no toivottavasti tämä nyt sitten edes jollain tasolla vastasi siihen tarpeeseen, mikä siellä toisella puolella on. Pelkään pahoin, että vastaus ei kyllä tyydyttänyt. Seuraavaksi pro-tippejä analysoimiseen, eli mistä voi katsoa analyytikokonsensuksia Suomi-yhtiöille, muille USA-yhtiöille, entä mistä yleisesti löytää tietoa, mitkä on yhtiöiden kilpailijat? Erittäin hyvä kysymys, ja itse toi on semmoinen, mistä mä oon etsinyt näitä analytikoiden konsensuksia tuonne pidemmälle tulevaisuuteen, ja on ollut vaikea löytää niitä palveluita, joista semmoista löytyy. Eli käytännössä tätä voisi melkein kuvata mini-blummaksi toi koifin.com-palvelu, mistä se viime viikon Mobiline analytikoiden konsensus sinne pidemmälle tulevaisuuteen oli. Et monesti kun lisätään vasta tulevaa vuotta, seuraavaa vuotta, ehkä tällä hetkellä vuotta 2026, mutta kun puhutaan tämmöistä kovan kasvun yhtiöistä, niin olisi niin kuin hyvä saada jotain validointia sille omalle teesille, että näkeekö edes ne analyytikot, jotka niin pitkälle arvioi yhtiötä, että vuoden 2028 tulos on suurin piirtein samalla tasolla, mitä itse ajattelee. Ja tosiaan Koifinin puolelta löytyy ne analytikoiden konsensukset pidemmälle, ja se on suhteellisen edullinen kuitenkin se palvelu. Se on $39 vuodessa vuosilaskutuksella, ja luulen, että se niin kuin toimii oikeastaan aika pitkälti kaikkeen mitä tarvitsee yrityksistä, ja sieltä löytyy myös jenkkifirmojen lisäksi pohjoismaiset firmat, Suomi-firmat. Eli hirveästi muuta ei sen lisäksi välttämättä tarvitse. Sitten on muita hyviä datapalveluita listattuna tuohon alle, ja nämä on tosiaankin kerätty tuosta Heikki Keskivälin erittäin hyvästä ketjusta, minkä Heikki julkaisi tuossa pari viikkoa sitten. Ja datalähteiden lisäksi on noita screenereitä, sitten makrotietoa, mitä itsekin käytän usein näissä jaksoissa, on noita Fedin, eli se on St. Louis Fedin tarjoama palvelu, mistä löytyy erittäin kattavasti kaikki jenkkien makrodataan liittyvät tilastot. Ja sitten taas tilastojulkistuksia aina kysytään, että mistä palvelusta katon niitä, mitkä on tärkeitä tilastojulkistuksia. Forex Factory on se palvelu, mitä mä itse käytän. Ja sitten vielä vähän kaikkea mielenkiintoista makrodataa, arvostuskertoimia, tulosennusteita, JNE. Jardenin Research on aika hyvä tuommoinen palvelu, mikä tarjoaa kaikkea tämmöistä ilmaiseksi. Näitä ollaan myös käytetty näillä videoilla aika paljon. Löytyykö näistä joistain nyt sitten selkeä listaus jos jonkun firman kilpailijoista, koska yleensä se on vähän semmoinen, että siinä joutuu ehkä vähän itsekin perehtymään asiaan, että niitä harvemmin ehkä löytyy ihan suoraan listauksena mistään. Joo, niitä ei välttämättä löydy suoraan listauksena mistään, että ehkä parhaiten löytää jostain analyytikoiden analyysien sisältä, että jos katsoo vaikka Indersin analyyseihin, niin sieltä usein löytyy kyllä listattuna sitten toimialan kilpailijoita tai joitain muita verrokkeja. Eli sen lisäksi on oikeastaan omaa tutkimustyötä, ja oikeastaan voi sanoa, että sitä kannattaa tehdä, että perehtyy niin pitkälti siihen yhtiöön, siihen toimialaan, että ymmärtää myös, että mitkä ne on ne kilpailijat ja millä tavalla ne kilpailee keskenään, koska vaikka just Mobiline tapauksessa voi olla vaikea ymmärtää, että mitkä on suoria kilpailijoita. Että kaikki ADAS-tuotteiden valmistajat ei ole niitä suoria kilpailijoita. Osa valmistaa pelkästään niitä kameroita esimerkiksi, joiden kanssa Mobileye ei ollenkaan kilpaile siinä, vaan ikään kuin ne tuotteet osuu yhteen, niitä käytetään yhdessä ja Mobileye ei kilpaile siinä kentässä ollenkaan. Että se on tärkeää ymmärtää, että mitkä yritykset on todella niitä kilpailijoita sitten. Sitten kysymys ostojen ajoittamisesta. Ja tässä nyt kysellään sitä, että minkä takia ostaa putoavaa puukkoa, kun voisi vaan odottaa sitä helppoa teknisen analyysin antamaa ostosignaalia ja mennä sitten vasta johonkin keissiin kyytiin. Joo, eli toikin kysymys liittyy tuohon Mobileyhin, mitä käsiteltiin viime viikolla, ja toi on
Vaikea kysymys sen takia, että nyt kun tehdään uusia kaikkien aikojen pohjia periaatteessa siitä lähtien, kun tuo Mobileye viimeksi listattiin pörssiin, ja meillä ei ole mitään tasoja niin kuin teknisen analyysin kautta, mistä me löydettäisiin ikään kuin sitä tukea sieltä. Et silloin on pakko ehkä tukeutua siihen fundamenttianalyysiin, ja mun oma näkemys on se, että yritys on aliarvostettu, etenkin katsotaan pidemmälle tulevaisuuteen. Ja se voi tulla edelleenkin alaspäin, mutta uskon, että tämäkin on hyvä hinta ostaa yritystä, ja se mun osto taitaa olla tuossa $26 tasolla, mikä tuossa TradeScope-salkussa on. Eli jos lähdetään lähestymään tätä sitä kautta, että mitä pitäisi tapahtua, että teknisen analyysin mukaan me saataisiin ostosignaali. Silloin meidän pitäisi olla nousutrendissä, ja miten me oltaisiin nousutrendissä, meidän pitäisi olla kaikki liukuvien keskiarvojen yläpuolella. Eli meidän pitäisi olla tuolla yli $37, mikä tarkoittaa sitä, että me tarvitaan eka yli 50% nousua tuossa osakekurssissa, jotta me oltaisiin teknisen analyysin mukaan selkeässä, vahvassa nousutrendissä. Se taas tarkoittaa sitä, että me missataan aika paljon niitä potentiaalisia tuottoja, jos tämä osakekurssi kääntyy ylöspäin ja heitetään vaikka työlukuna, että tämä kolminkertaistus tästä nykytasolta, niin silloin meidän tuotto olisi vaan luokkaa 75% suurin piirtein, jos me ostetaan tuota 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelta versus se, että me ollaan niin kuin sisällä täältä paljon alemmista hinnoista. Eli tästä syystä, niin kuin mä sanoin tuossa viime jaksossa, niin mä itse olen ajatellut niin, että mä ajotan ikään kuin 3 yhtä suuressa euromääräisessä osassa noin ostot, eli eka oli 26, ja sitten jos mennään tuohon 20, niin mä ostan toisen erän, ja sen kolmannen erän vasta siinä vaiheessa, kun ollaan siinä nousutrendissä. Eli käytännössä rajoitan sen oman positiokoon myös sitä kautta, että en tule ostaneeksi sitä koko summalla, jos ei todella nähdä sitä käännettä siellä. Se rajoittaa sitä potentiaalista tappioa, jos jatketaan sitä alaspäin menoa. Eli siinä tapauksessa se keskihinta sille sun koko sen hetkiselle positiolle tulisi olemaan alle 23, koska siinä tehtiin 2 euromääräisesti yhtä suurta ostoa. Eli silloin kun ostetaan alempaa, niin sä saat todennäköisesti niitä vähän enemmän silloin niitä osakkeita. Että ehkä se pyöristyy sinne noin 2,5 ja sitten se keskihinta sille koko positiolle. Ja sitten mä lähden ajattelemaan niin, että jos se siitä mun uudesta keskihinnasta vielä puolittuu toi kurssi, niin markkina koittaa kertoa siinä vaiheessa, että mä oon oikeasti väärässä. Eli käytännössä, että siinä vaiheessa, jos mennään tuonne 11,25 sitten, niin siinä vaiheessa se olisi ikään kuin stop loss taso, missä hypättäisiin pois tästä positiosta. Ja mikä se on sitten se kokonaisvaikutus tuohon salkkuun, jos näin kävisi. Eli kun mennään vaan sillä 2/3 positiolla sisään, eli periaatteessa se positio on silloin 13,3% salkusta, niin silloin päädytään siihen, että koko salkun näkökulmasta tulisi noin 6,6% tappio, jos mennään sinne stop loss -tasolle, eli sinne lähes $11 asti. Eli käytännössä aika maltillinen loppupeleissä se downside siinä, vaikka annetaan noin järkyttävän iso liikkumavara sille stop lossille tässä aika volatiilisessa osakkeessa. Ja kuitenkin niin kuin lähtökohta on se, että osake on alihinnoiteltu ja se tulee ennemminkin todennäköisemmin moninkertaistumaan kuin tippumaan se vielä 50% tuosta keskihinnasta. Viime viikolla oli niin tuhti Mobileye-paketti, että ei ehditty katsoa meidän salkkua, mutta tänään sitä piisaa. Eli Jukka, sun salkku on ATH-lukemissa, kyllä, ja aika näppärästi myös indeksiä edellä. Sulla on siellä tällä hetkellä se sorttituote, mistä puhuitkin tuolla graafien puolella, se on näköjään jonkun verran tappiolla, mutta sehän oli se sortti ilmeisesti, minkä otit jo tuossa, oliko siitä viikko vai jopa pari viikkoa, joo. Mm-hmm. Ja nyt kun on tultu siitä ylöspäin, niin jos tämä markkina nyt siitä punaisesta boksista kääntyy alaspäin, niin toivottavasti tullaan nyt sitä ainakin ostohintaa alemasta, saisit senkin voitolla ulos. Joo, tosiaankin kuten todettu, niin hyvin pieni shorttipositio vaan noin prossan salkusta. Eli siinä ei kovin paljon häviä, vaikka se menee stoppiin ja annetaan sen olla, koska markkinanäkemys on se, että nähtäisiin jonkunlainen korjausliike. Niin siinä päädytään joko 100% miinukselle tai 100% plussalle, katsotaan kumpi sieltä tulee. No sitten totta kai Mobileye, se nyt ei ole mikään yllätys, se löytyy salkusta, koska viime viikon jaksokin oli pelkästään oikeastaan Mobileyta. Onko sulla mitään ajallista tavoitetta tälle, koska sulla on ehkä lähtökohtaisesti ollut vähän lyhyempiä treidejä. Nyt puhuttiin äsken tuossa ainakin siitä, että sitten kun se tulee se 50% alas siitä keskihinnasta, niin sen jälkeen sitten sullakin stopit paukkuu ja hyppäät ulos, mutta onko ajallista mitään tavoitetta tai rajaa sille, että kuinka kauan aiot istua tässä?
No, vaikea sanoa, että miten pitkään markkina on väärästä yhtiön suhteen, että pitää tätä katsoa ja se voi olla, että tässä tarvitaan niitä istumalihaksia vähän pidemmän aikaa, mutta periaatteessa tuon Mobileye Storin pitäisi alkaa kehittymään tässä seuraavan parin vuoden aikana niin, että ne luvut alkaa tulemaan kanssa läpi. Ja nyt kun me tullaan tänä vuonna näkemään rumia lukuja, se me tiedetään jo ja sen takia kurssi on nyt laskenut, mutta seuraavien vuosien aikana sen pitäisi starta periaatteessa 40% liikevaihdon kasvun, jolloin se pitäisi alkaa niin kuin löytämään niin kuin sitä uutta kiinnostusta ja varmaan niin kuin, kurssin pitäisi viimeistään siinä vaiheessa lähteä nousemaan. Eli onko se ensi vuonna vai vasta 2 vuoden päästä, niin katsotaan miten pitkään markkinalla menee, että se löytää ton yhtiön. Puhuit niistä sun istumalihaksista, mutta mulla ei ihan hirveästi ole luottoa niihin, koska toi Bitcoin-positio, mikä oli salkussa, se tosiaan lähti sieltä hyvällä tuotolla pois, mutta sä sanoit senkin kohdalla, että nyt tässä koetellaan niitä istumalihaksia ja nyt sitten 4-5 viikkoa, mitä sä nyt olit siinä ja se loppui siihen se leikki. No jos Mobileyen suhteen mulla on selkeä näkemys, että mikä sen firman arvon pitäisi olla, niin Bitcoinin suhteen sitä selkeää arvonmuodostusta on vaikeampi selittää ja määrittää. Ja tämä nyt on kuitenkin tuommoinen treidisalkku, niin tehdään niitä treidejä tässä, että jos siellä on jotain tuommoisia pitkäaikaisempia positioita, niin nyt mennään ihan boomer-moodiin ja aletaan pitämään niin koko salkkua noissa pitkissä positioissa. Että jatketaan tuota swing-treidaamista, mitä tässä ollaan tehty vuosien varrella. Miten sitten tämä Citycon, kavereiden kesken Shidicon? Siellä on nyt ilmeisesti jotain antia tai jotain muuta tuli, minkä takia kurssi sitten lävähti taas tonttiin, mutta minkä takia sä oot tässä mukana? Joo, se on ollut tosiaankin pitkässä laskutrendissä ja nyt tuossa ton suunnatun annin yhteydessä se kurssi otti vielä ison loikan alaspäin. Nähtiin tosi paljon volyymia siinä ja usein tämmöisessä niin kuin vesiputoustyyppisessä laskuissa siellä pohjalla nähdään tämmöinen niin kuin iso pudotus ja paljon volyymia ja sen jälkeen alkaa jonkunlainen elpyminen siinä osakkeessa. Tämä on ihan vaan lyhyen aikavälin spekulaatio, että ehkä me voidaan nähdä jonkunlainen pomppu siinä. Uskon, että se on todennäköisempää kuin se, että mennään 10% vielä alaspäin, sen takia on siinä osakkeessa tällä hetkellä mukana. No tässä oli mun rivit. Mitä sun riveille kuuluu? Ei niille kuulu juuri yhtään mitään ja se niinku graafi näyttää, niin ei ole ihan hirveän hyvin mennyt. Että se oli hauska silloin ehkä pari viikkoa sitten vielä, kun tehtiin jaksoa ja mä olin sillä, tässä ihan tyytyväisenä kökötän kyydissä. 20% vuosituotto on sulannut melkein nolliin täältä. Aika lailla joo, mutta tämä nyt on tämmöistä. Se ottaa sen, minkä se antaa ja ei auta muu kuin kököttää vielä lisää. Mä edelleen uskon siihen teesiin, mikä tuossa uraanikeississä on taustalla. Se ei ole varsinaisesti muuttunut mihinkään. Ja nyt jos miettii niitä nousuja, mitä ollaan vaikka viimeisen vuoden aikana tehty koko niin kuin uraanisektorissa, niin se on jotain niin kuin yli 100 pinnan luokkaa ihan ETF-tasolla, niin ihan ymmärrettävää, että välillä vähän korjataan alaspäin, koska se on ollut käytännössä koko ajan vaan ylöspäin se kurssigraafi, eikä ole hirveästi mitään sen isompaa korjausliikettä tullut, niin ilmeisesti tämä on nyt sitten se hetki, kun otetaan vähän backiin ja sitten odotellaan taas uutta nousua ylöspäin. Se mua toki vähän huolettaa, että kun säkin sanoit, että indeksitasollakin saatetaan saada nyt vähän korjausliikettä, niin se on vähän ikävää, että jos tämä mun salkku on jo tämän uraanilaskun seurauksesta laskenut, ja sitten jos kaikki muukin tulee alas, niin en mä tiedä, tuleeko se uraani nyt sitten välttämättä just sillä lailla vastavirtaa ylöspäin siinä vaiheessa, että sitten se voi olla, että se ottaa vielä enemmän turpaa siinä vaiheessa. Niin mä en ole ihan hirveän tyytyväinen tällä hetkellä tähän kehitykseen, mitä on ollut, mutta en silloin 2 viikkoa sitten olisi kyllä uskonut, että näinkään kovaa korjausliikettä saadaan. Salkusta kyllä löytyy sen verran käteistä, että mä mielellään laittaisin senkin töihin, koska mua jotenkin inhottaa se, että se raha vaan istuu tyhjän panttina tuolla salkussa, niin edelleen saa laittaa niitä ideoita ja ehkä se yksi Keli-Julia siellä, joka oli laittanut kommentin, että minkä takia meillä on oltu tekoälybuumissa mukana, niin laita ihmeessä joku sellainen voittaja-osake sinne, joka nousee varmasti nyt sitten seuraavan vuoden aikana, niin mä varmaan tuun sitten laittaa siihen. Kaikkia muitakin ideoita toki saa laittaa, muistakaa pistää peukkua, jos tämä video oli teidän mielestä hyödyllinen, hauska tai mitä tahansa muuta. Pistäkää kanavaa tilaukseen, me nähdään ensi viikolla taas ihan normaaliin tapaan. Morjens. Moro. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.